Tuntuuko tämä tutulta? Ajat autoasi ja kaikki menee hyvin, kunnes alkaa satamaan vettä tai lunta. Tuulilasin pyyhkimet ovat kuluneet, etkä enää kunnolla näe tuulilasin läpi. Se on sekä epämiellyttävää että vaarallista. Nyt meillä on ongelmaan yksinkertainen ja edullinen ratkaisu, täysin uusi Wiper Sharp. Sillä saat kuluneista tuulilasin pyyhkimistäsi uuden veroiset. Kuluneet pyyhkijät eivät pidä tuulilasia puhtaana, mutta vastahiotut selviävät kaikista haasteista ongelmitta. Katso vaikka. Ajan myötä pyyhkimien sulat kuluvat tylsiksi ja muhkuraisiksi, ja tiedämme kuinka ärsyttäviä raitoja kuluneet pyyhkimet jättävät. Wiper Sharpin mikrokristallit hiovat pyyhkimien sulat sileiksi, ja tässä näet lopputuloksen. Wiper Sharpin käyttö on helppoa ja yksinkertaista. Liuuta vain Wiper Sharpin karkeaa puolta edestakaisin pyyhkimien sulkaa pitkin. Toista sitten hionta käyttämällä laitteen toista puolta. Pyyhi sulka lopuksi pakkauksen mukana tulevalla mikrokuituliinalla. Wiper Sharpia voit käyttää kaikenlaisten pyyhkimien sulkiin. Voit auttaa myös ystäviä ja naapureita antamalla heidän pyyhkien solilleen uuden elämän. Wiper Sharp kestää kulutusta ja sitä voit käyttää yhä uudelleen. Jokaisen pakkauksen mukana tulee lisäksi 5 mikrokuituliinaa. Wiper Sharpia on helppo säilyttää käytön jälkeen hansikaslokerossa, silloin se on aina käsillä. Nyt loppuu rahan haaskaaminen uusiin pyyhkien sulkiin. Voit helposti jatkaa vanhojen pyyhkimien käyttöikää. Samalla säästät sekä rahaa että luontoa. Wiper Sharpin avulla sinun ei tarvitse enää olla huolissasi huonosta näkyvyydestä. Pitämällä tuulilasin puhtaana parannat liikenneturvallisuutta ja suojelet niin itseäsi kuin muitakin liikenteessä. Turvallista matkaa. Ota Wiper Sharp nyt ja maksa lähimmälle kassalle.